No niin, Jarmo Kyllönen, Jarmo. Se on Veiterä 21 osalta kausi tällä kertaa tässä. Pelattiin 3 peliä HIFKiä vastaan, kaikki tasan. Tässä pelissä oli kulmatkin tasan. Mut se ei aivan riittänyt, eli siellä oli toisella joukkueella vähän eri tavalla pelit ja me ollaan viides. Kyllä, juuri näin kävi. Maali olisi pitänyt saada tajuttu. Mutta ei tänään, ei. 2 kertaa tultiin tappioasemasta ja päästiin rinnalle, mutta se jäi se voittomaali nyt. Paine oli kova lopussa. Oikeastaan HIFK saanut toisella puolella maalipaikkoja ollenkaan, mutta ei vaan nyt. Puolustivat aivan älyttömän järkevästi. Tiedän, että on ihan turha puhua sitä, että ketä oli kisapuistossa, kuka oli maailmalla, mutta näillä mennään, ketä on. Ei ollut vastustajallakaan ihan kaikki. Ei ollut. Siis koko kausi on ollut kaikille joukkueille ilmeisesti samanlaista taistelua. Joka peli raavittu pelaajat joko edustuksen puolelta tai sitten Suomen armeija. Oli ehkä tämän vuoden pahin vastus oli tuo SA Int, joka voitti meidät kyllä 6-0. Ja nyt sitten tietysti sattui vielä tähän viimeiseen peliin tuo abiristeily, joka meidän maalitykin sitten vei tuonne Viron maalle. No toivotaan, että siellä on ollut mukava, mutta jos otetaan vähän kautta kiinni, niin viittasit tuossa jo PV-vaikutukseen meidän kannalta, mutta mitä luulet, nyt eletään tätä helmikuun puoliväliä, pändykelit parhaimmillaan ja pelit pitäisi olla käynnissä, meillä päättyy pelit. Millaisissa tunnelmissa kausillaksi käyntiin? Valtava sekavissa, kun tiedettiin, että 7 poikaa on armeijassa, eli vähän reilu puolet joukkueesta, noin puolet joukkueesta on armeijan harmaissa ja Lappeenrannassa on enää palveluspaikkaa, niin tiedettiin, että on vaikeeta. Ja sitten kun meiltä puuttuu tuo 17 iso ryhmä, niin sieltäkään ei tullut apuja, niin tämä oli oikeastaan tiedossa ja täytyy sanoa, että silti yllätti, miten vaikea oli. Et monet pelit on menty ilman vaihtomiehiä tai sitten 15-vuotiaiden joukkueesta niin parilla vaihtomiehillä. Aika raastava kausi. Me aika lujasti kyllä kirjelmöintiin tuonne puolustusvoimien suuntaan ja nostettiin sitä tietoisuutta siellä, että me tarvitaan pelaajia ja osin saatiinkin, mutta mut ihan ei ihan sillä tavalla kuin toivottiin. Ei, ja se on jännä. Nämä on tietysti kunnollisia poikia, eli meillähän yksi ainoasta tuli joulukuussa pois. Kaikki muut on 12 kuukauden miehiä, eli tämmöistä kunnollista upseeriainesta, ja eihän nyt armeijan miehet sellaisia mielellään laske reissuun. Ja sitten toinen ongelma on siinä, että harjoituksia tällaisiin ei mitään mahdollisuuksia lähteä tuolta Haminnasta kapeita teitä ajelemaan tänne näin. Niin käytännöllisesti tämä joukko on toiminut niin kuin NHL-tyyli, että tällä kaudella on vaan pelattu. Ja sen nyt ikävä kyllä huomaa ja huomasi tänäänkin. Että no tämä on, niin kuin sanoit tuossa alussa, niin osin koskenut myös muita joukkueita, mutta meille poikkeuksellisesti tämän aika laajan 99-ryhmän takia. Joo, se on näin. Se on 12 vuotta sama sakki kasassa, niin se siitä tekee. No, jos tuo nyt tuntui siltä, että tuossa viittasit tuohon 12 vuoteen, otetaan siitä Jarmo vähän vielä kiinni. Sä oot koulutukseltas kasvattaja ja työltäsi myös kasvattaja, mutta tähän niin uskaltaako sanoa, että tämän porukan kanssa yksi aikakausi on nyt niin kuin taitekohdassa? Se taputeltu. Se on nyt tässä. Mitkä on tunnelma? Surullista. Mutta itsekin aloitin aluksi tuolla Oulussa ja kohdattiin milloin missäkin junnuturnauksissa ja nyt sitten on oltu täällä Lappeenrannassa, niin täytyy sanoa, että se on pitkä rupeema ja arvokas rupeema. Kyllä, ja hyvin on jätkät jaksanut ja illallahan on tuntuu tulevan meille saunoma. No niin, se valmentaja. No katsotaan, mikä minulla on huomenna pari 13 peliä tuomittavana. Mutta ainakin omasta puolesta, näin niinku, sanoisiko täältä niinku asiakkaan näkökulmasta, eli pojat on pelannut siinä ryhmissä tässä nyt vuoden muutaman, ja kyllä mä ainakin rohkenen kiittää sua reippaasti siitä, että oot
vuodesta toiseen, aina puheista huolimatta, niin tullut vetämään reenejä ja mukaan toimintaan. Joo, kiitoksia ja mukavahan näette, koska se on ihan älyttömän hyvä ryhmä. Siinähän se oikeastaan voima on. Kiitos Jarmo. Kiitos.